Sami Rajaniemi, kommentitilla ottelusta. Tärkeät pisteet, että mukava tänne tulla, palata takaisin ja ottaa pisteet. Hieno taistelu koko joukkueelta, että pelattiin mun mielestä kyllä tosi hyvin ja ansaittiin pisteet. Miten ottelussa oli aika paljon erikoistilanne pelaamista, minkälainen näkökulma maalivahdin silmin on tämmönen ottelu? No, ekassa erässä meillä oli aika paljon jäähyä, että tuli tilanteita kyllä mun päähän, mutta sitten toisessa erässä taas käynyt vähän toisinpäin, että ei paljon meidän päädyssä oltu ollenkaan. Ja viimeinen nyt sitten oli aika tasainen varmaan. Että tietenkin se helpottaa, kun on paljon tilanteita, niin siinä on helpompi pysyä peliin sisällä, mutta tietenkään niitä jäähyjä ei hirveästi kannata sottaa.